Juhonen on All-Stars-peli. Päätty meille tiukkaan tappioon. Minkälainen peli täällä oli Tartussa tänään? Oli. Herättiin vähän liian myöhään. Herättiin. Tää oli mun mielestä ihan perinteinen semmonen valmentajan taktinen tappio. Et ei ollut valmiuksia valmentaa joukkuetta sillä tasolla, mitä niinku kansainvälisesti olisi vaadittu. Ja kyllä tästä menee niinku välittömästi terveiset tonne niinku penkipäähän, että et ei voi tapahtua tällaista. Mitä, oliko pelaajat, jotka herätteivät sitten valmennusjohtoa siinä, että hei, jotakin uutta pitää tehdä? Joo, mä kävin sanomassa siinä, että nyt ruvetaan piirtämään vähän pelejä ja muutetaan vähän sitä puolustusasetelmaa. Mentiin kilpikonna puolustukseen siinä koko puolella, joka toimi huomattavasti paremmin. Ja sanoin, että mulle enemmän palloa, että vaikka prosentit olisi keskinkertaiset, niin sit vaan pitää heittää enemmän. No minkälainen tapahtuma tää oli tänään sun mielestä? Lämmintä oli niinku hallissa. Oli. Jos ihan totta puhutaan, niin täytyy sanoa, että oli äärimmäisen hieno tapahtuma. Toivottavasti saadaan Suomeen joskus tää. Varmaan 2-3 000 ihmistä ja hyvin oli kaikki messissä ja niin edelleen. Ei voi muuta sanoa kuin hattuun nostaa. Ja Teemu tietenkin korjasi 3 pisteen kisan, siinä ei ole varmaan kysymystäkään. Joo, ja Teemu sanoi, että hänellä on niin paljon rahaa, että hän jakaa sen meidän kaikkien pelaajien kanssa. Se on todellisen kapteenin merkki. Tästä kotiin ja takaisin korisliikan pariin. No itse asiassa ensi viikolla alkaa maajoukkueen väännöt, että sinne niin Ranskan kaatoon. Niin se on sitten seuraavaksi ohjelma. Kaikki Metroareenalla sitten puhutaan susienkin voi.